8 jakson aikana olemme taittaneet taivalta pitkin muinaista pyhiinvaellustietä Via Francigenaa, Italian pohjoisrajalta Aostasta, Torinon, Genovan, Parman ja Toskanan kautta kohti Roomaa. Olemme kohdanneet monia mielenkiintoisia vieraita ja tänään kohtaamme vielä muutamia lisää, sillä matkamme on päättymässä. Tänään kuljemme Rooman kaduilla ja päätämme matkamme Vatikaaniin, Pietarin kirkon aukiolle. Buongiorno a tutti e benvenuti a Roma. Roma on niitä kaupunkeja, joista ei millään saa otetta yhdellä vierailulla ja siksi tänne onkin palattava aina uudestaan ja uudestaan. Paras kartta miljoonakaupunkiin on tietysti roomalainen, joita me onneksi tapaamme tässä jaksossa useita. Aloitetaan kuitenkin tutuista turistikohteista. Alle porte del sole, ai confini del mare, quante volte col pensiero ti ho portato insieme a me, e nel buio sognavo la tua mano leggera, ogni porta che si apriva mi sembrava primavera, alle porte del sole, ai confini del mare, quante volte col pensiero ti ho portato insieme a me. Rooman kokoisessa kaupungissa on tosi kätevä liikkua julkisilla ja tämä metro on hirveän hyvä vaihtoehto. Ja sitä paitsi kaikki nämä tärkeimmät nähtävyydet on melko lähellä toisiaan. Esimerkiksi nyt kun me jäädään pois, niin käydään katsomassa Fontana di Treviä, Barberinin asema. Täällä nyt ollaan yhdellä Rooman kuuluisimmista nähtävyyksistä, nimittäin Fontana di Trevillä. Mutta tutustutaan seuraavaksi miehen, joka on asunut kaupungissa yli 20 vuotta ja näyttää meille vähän toisenlaista Roomaa. Se questo è il suono che va nello screzio e tu stai buono se trovi un altro pezzo e non leccarmi il culo che va. Terve Hannu. Hei, tervetuloa. Kiitos. Ja Tänne oikeeseen Roomaan. no niin, mä katsoin, kun Fontana Trevillä on niin siistiä ja siloteltua, että täällä ei sunnuntaina näemmä korjata tuota roskia ole. Kyllä ne ensi viikolla häviää. Mut todellinen Rooma, missä me ollaan? Me ollaan nyt San Giovannissa, tai itse asiassa Alberonen, yksi Rooman historiallisia työläiskortteleita, Justiinsa. jotka on niin keskustan eteläpuolella. Joo. Hannu Palosuo on kuvataiteilija, joka on asunut, opiskellut ja työskennellyt Italiassa jo 20 vuoden ajan. Ja Hannu on asunut nimenomaan täällä Roomassa. Parempaa suomalaisopasta turistioppaiden ulkopuoliseen Roomaan olisi siis vaikea löytää, joten olin todella iloinen, että Hannu ennätti tapaamaan minut. Joo, eli nyt ollaan sitten mun työhuoneella. Okei, tämähän on hieno. Isot tilat sulle. Tämä tila on hirveän iso. Mä tykkään itse, tässä on melkein 204. Tämä on semmoinen, mun täytyy aina olla hirveän kiitollinen tuolle Nanna Sudelle tässä työhuoneessa, koska silloin kun Nanna oli asui vielä Roomassa, me asuttiin tuossa ihan vierekkäin molemmat. Ja mä tein teitä kellarikomerossa ja Nanna teki olohuoneen nurkassa. Ja sitten Nanna soitti mulle yksi päivä ja sanoi, että hommataanko yhdessä työhuoneen. Ja me työskenteltiin tässä pari vuotta yhdessä ja Nanna sitten palasi Suomeen ja mä jäin tähän tekemään töitä. Hei, mutta hienoja töitä. Mä en ole nähnyt sun töitä aikaisemmin. Kerro nyt jotain näistä. No, tässä on tää on ihan
Viimeinen projekti, mitä mä oon nyt tekemässä, mitä sanotaan, lamppukauppa. Koska mä oon hyvin sellainen monotemaattinen, että mä teen yhdellä teemalla hirveän pitkää töitä. Mä tyhjennän sitä niin kauan, kunnes mä saan sitä kaiken ulos siitä teemasta. No hei, miten susta tuli tuoli- ja lampputaiteilija Italiaan? Siitä pitää puhua jonkun psykologin kanssa. Ei vaan Italia, miten sä tulit mä oon lähtenyt Italiaan ihan sattumalta. Mun elämässä mikään ei ikinä mennyt silleen järkeviä uria. Niin mä oon itse asiassa tullut Italiaan, silloin mä oon tullut tänne Interrailille. Joo. Ja meidän piti 2 päivän päästä jatkaa matkaa ja kaverit jatkoi ja minä jäin. Sitten kun mä jäin tänne, niin silloin mun isoäiti sanoi, että nyt sä alat tekemään jotain järkevää. Eli että mä maksan sulle vuokran, jos sä opiskelet. Niin. Mä olin yliopistossa 2 vuotta, mutta sitten ei enää tullut oikein mitään. Kaikki tunnit vaan, niin oli diaprojisointeja, niin mä piirsin niitä omaa vihkoa. Jolloin mä päätin kirjoittautua taideakatemiaan. Vaikka Hannulla on ollut useita näyttelyitä myös Suomessa, hän on Italiassa huomattavasti tunnetumpi ja arvostetumpi kuin Suomessa. Tästä kertoo muun muassa se, että hän on edustanut Italiaa Venetsian biennaalissa ja saanut Rooman tiede- ja taideakatemiasta akateemikon arvonimen. Miten sitten, kun Italiassa ja Roomassa kertoo olevansa taiteilija ja maalaavansa tauluja, niin minkälaisen vastaanoton sä saat? Onko se sitä, miten fantastista, vai latautuuko suhun heti jotain? No totta kai se alkaa aina sillä, että suomalainen, fantastista, finlandese, että bello. Ja sit tulee se seinä niin kuin, että okei, ei tänne eteenpäin. Et siinä on pitänyt alkuun tehdä hirveän pitkä työ kyllä siinä kanssa. Ja siitä mun täytyy nyt vähän sanoa, että mä kyllä kans syytän Suomen valtiota siitä, että taiteen vieminen Eurooppaan taite on vaikeaa. Että kun jokaista hemmetin valtion päämiestä on vastassa se joulupukki ja muumimamma, niin se on hirveän vaikea selittää, että siinä maassa tehdään jotain järkevääkin työtä. Et niin kuin, ei mitään pois muumimammalta ja joulupukilta, mutta sitten taas sen jälkeen on vaikea selittää, että siellä on korkeatakin taidetta. Hannun töiden parissa olisin viihtynyt helposti tuntikausia, mutta Hannu oli luvannut näyttää minulle myös kotikortteliaan, joten suuntasimme ulos auringonpaisteeseen ja yhteen Hannun lempipaikoista. Tämä on yksi mun kaikkein lempipaikkoja Roomassa, koska tämä on sellainen jäätelöbaari. Tämä on voittanut jäätelön maailmanmestaruudet moneen kertaan. Sanot vaan. Eikö tämä on ihan oikein? Meillä on tossa noin 2008 voittanut Campione del Mondo. Okei. Mä vaan sanotaan, en voi uskoa ellen maista. Allora io prendo croccante e menta romana. Un gelato al limone, voglio un gelato al pistacchio al caffè, voglio un gelato al merengue, voglio un gelato che sappia di te, voglio un gelato al... Hyvä on. On. Käyt sä joka päivä? Aika usein 2. Pakollisen jätskiä. Aika usein 2 kertaa. Hyvä kun tunnustat. Kiitos kuulitte. Jäätelö on hyvää. Dieettiruokaa. Uskokaa, 20 vuotta maassa asunut. Pelkkiä luonnontuotteita. Ei mitään lisäaineita, ei mitään. Vähän kermaa ja kananmunaa ja vihanneksi. Joo. Minttu on kyllä hyvä. Jäätelön jälkeen jaksoi taas jatkaa matkaa varsin lämpöisen Rooman kaduilla kohti Hannun kotia. Tässä on tämä meidän tämän päivän Sixteeneles-kappelit. Mä en tiedä, tullaanko ne säilyttää tuleville sukupolville, mutta... Katutaidetta. Joo. Ei ihan surkeimmasta. Ei, näissä on itse asiassa ihan sanomaakin jotain. Nämä on ihan ajatuksella tehtyjä nämä. Joo. Ja tässä on just tämä, mihin mä silloin aikanaan Roomassa rakastuin. Että kaikki tää on niin kuin näkyvillä se vanha. Että me ollaan ihan meidän nurkalla nyt. Ja tässä on, tää on siis keisari Neron rakentama vesijohto, joka on siis nyt 1900 vuotta vanha. Joo. Ja just se idea niin kuin siinä, että sitä vanhaa ei tarvitse purkaa, niin kuin Suomessa hirveä hävityshinta, kaikki matalaksi ja tehdään puhdasta. Ne on ihan hyvin tuolla. Sitten jos kun rakennetaan funkkistaloa, niin parvekkeet on samanmuotoiset kuin nämä kaaret. Että on niin kuin vanhaa ja uutta sovitettu. Niin tämä on se Rooman kaikkein hienoin aspekti.
No nyt me ollaan sun kodissa ja tää on ihan selkeästi taiteilijan koti, tai tää on 2 taiteilijan koti. Joo, tää on siis 2 taiteilijan ja 2 keräilijän. Ja mä luulen, että se näkyy. Ja Italo on siis oopperaohjaaja. Joo, hän on siis oopperan ohjaaja, sitten hän on Brindisen teatterin taiteellinen johtaja ja hän opettaa Bergamon konservatoriossa näyttämötaidetta. Mutta joka tapauksessa pitkä liitto, ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin te olette virallistaneet liiton. Mulla on virallisesti jo Suomessa, joka siis tarkoittaa sitä, että EUn ja Suomen lakien mukaan mulla on naimisissa ja Italiassa minä olen naimisissa, mutta hän ei ole. Eli koska Italia ei tunnista liittoa, niin halutessa Italo voisi mennä täällä naimisiin uudestaan. Mitenkäs katolisessa maassa niin saman sukupuolen liitot, niin miten te olette näiden kaikkien vuosien aikana selvinneet ja miten te olette tavallaan suhtautuneet asiaan ja ylipäätään miten teihin on suhtauduttu? Mun täytyy sanoa, että mä en ole itse ollut siitä hirveän yllättynyt, että se on totta kai mennyt hirveän hyvin, mutta toisaalta mulla on molemmat oltu aina kaikissa asioissa sillä, että me oikein ole koskaan kysytty muiden mielipiteitä, muiden lupia. Ja Italian siitä ihana maa, että jos sä teet asiat päivänvalossa, niin se ei kiinnosta ketään. Jos sä yrität piilotella jotain, niin sitten Italiassa on hirveä skandaali liikkeelle. Ja sitten se, mitä aina täytyy muistaa, kun puhutaan niin kuin Italiasta ja homoseksuaalisuudesta, niin Italiahan on ollut siitä Euroopassa hirveän kummallinen maa, että kun kaikki muut Euroopan maat sääti näitä homoseksuaalisia vastaisia lakeja, jotka kies, niin silloin kun syntyi Italian kuningaskunta, kun Italiahan syntyi vuonna 1862, kun se on. Ja sitten ensin kuningas oli sitä mieltä ja selkeä myös Mussolini oli sitä mieltä, että Italiassa ei tarvita tällaisia lakeja. Että Italia ei koskaan säätänyt, koska Mussolini sanoi, että koska Italiassa ei ole homoseksuaalia, joka ilmeisesti tarkoitti, että sit, jos hän olisi säätänyt lakeja, niin läheltä olisi tippunut liikaa päitä. Niin täytyy myös muistaa se italialaisessa mentaliteetissa se, että täällä ei ollut koskaan se lakeja, mitä vastaa taistella. No miten sitten, kuinka vanhoillisena tai kuinka modernina se ylipäätään pidät Italiaa? Noin niin kuin, siis sanotaan niin kuin, ei puhuta pelkästään homoliitoista tai saman sukupuolen parisuhteista, vaan ylipäätään niin kuin tämä mentaliteetti. No, sulla on 20 vuoden kokemus, Italia on muuttunut aika paljon 20 vuoden aikana. Italia on muuttunut ihan järjettömän paljon tänä aikana. Et kun mä muistan, että silloin kun mä tulin tänne yliopistossa, niin oli hirveästi tyttöjä, jotka aika ylpeitä siitä, että he ovat yliopistossa ja opiskella yliopistossa. Ja kun kysyit, mitä te aiotte tehdä yliopiston jälkeen, he oli, että me menemme naimisiin. Ja heidän ainoa päämäärä oli ruveta kotirouviksi. Ja nyt se on muuttunut ihan hirveästi, että onhan täällä jouduttu mun naisen asemaa kanssa tekemään. Ja Italia on siitä niin kummallinen, että on ihan mielettömän edistyksellinen vapaa maa. Ja toisissa asioista ollaan taas ihan jossain tuolla keskiajalla. Esimerkiksi? No esimerkiksi yksi suurin esimerkki Italian mammat, jotka kyllä tuhoaa tämän maan aika perusteellisesti. Että... Mikä se on jo Italon mamma? Se just... No Italon mamma taas, hän on hyvin erikoinen ollakseen italialainen äiti. Että hänen mielessä oli ihan hyvä, että lapset on muuttanut pois kotoa ja hän ei todellakaan tule sisustamaan lastensa koteja. Ja yleensä italialainen mamma on semmoinen, että lapset ei saa muuttaa. Että ne ei ole ne pojat, jotka ei halua pois kotoa, mutta äiti ei päästä. Et ennen kuin löytyy se vaimo, niin sieltä ei lähetä. Ja sitten ne tulee kumminkin sinne lasten uuteenkin kotiin ja sisustaa ne ja tekee ruuat. Niin. Se on yksi semmoinen, mitä mä hermostusin 3 sekunnissa. Oletko koskaan ajatellut helsinkiläispoikana, että sä muutat vielä joskus takaisin sinne omiin kortteleihin vai onko San Giovanni sun tulevaisuuden kortteli ikuisesti? Mä en ole vielä päättänyt. Mä oon täällä toistaiseksi. Mä koko ajan pidän jalkaa oven välissä myös Suomessa. Ja mulla on hirveän tärkeä se suomalaisuus ja varsinkin se helsinkiläisyys on mulle. Ja nousee koko ajan enemmän tärkeä. Mä hirveän ylpeä siitä. Mä oon vasta ollut 20 vuotta, että katsotaan. Niin ja sulla oli vaan se menolippu. Niin silloin kun mä tulin, oli vaan menolippu, joo. Kiitos ja hyvää jatkoa. Kiitos, sitä sama. Kaksipientä elefantti on kulkenut pitkän matkan tänne Roomaan asti, mutta täytyy muistaa, että Rooma on itse asiassa vasta yhden toisen Italian alku, nimittäin Etelä-Italian, joka onkin sitten ihan toinen todellisuus. Yksi Etelä-Italian kuuluvimmista äänistä on kulttuurivaikuttaja, napolilaiskirjailija ja toimittaja Roberto Saviano. Ja hänen elämänsä mullistui kertaheitolla esikoisromaanin Gomorran ilmestyttyä.
Roberto Saviano elää käytännöllisesti katsoen maan alla. Olin saanut sovittua Roberton kanssa tapaamisen monien mutkien kautta. Roberto ei voi ilmoittaa tarkkaa aikataulua liikkumiselleen, mutta reilun tunnin odottelun jälkeen hän saapui turvalliseksi katsottuun tapaamispaikkaamme usean henkivartijan saattelemana. Roberto, molto piacere. Eccoci Roberto, ti ringrazio di essere venuto, so che sei molto impegnato e hai gli orari così stretti e vivi sotto scorta, sei sempre accompagnato dagli uomini di sicurezza, anche oggi sei arrivato con cinque uomini. Hai avuto qualche problema per organizzare questo incontro nostro? È sempre problematico qualsiasi mio spostamento, quindi in realtà il primo problema per me è dover decidere le strade per arrivare a un posto, bonificare, si dice così in termine poliziesco, cioè prima di passare la mia scorta manda delle autocivette a vedere che tutto sia a posto e quindi tutto questo porta via molto tempo. E questo è successo dopo che hanno pubblicato il tuo primo romanzo, Gomorra. E ma è cambiato, è migliorato, peggiorato la situazione dal 2006? Purtroppo è andata peggiorando per tutta una serie di ragioni. Io sono partito da una protezione di 2 uomini e ora sono finito a 5 uomini di scorta e 2, diciamo, la macchina civetta con l'avanti, quindi 3 auto in tutto. È pesante perché questo aumento di protezione è dovuto al mio continuo espormi su questi temi, cioè sui temi della criminalità organizzata e sul fatto che nel tempo sono mio malgrado diventato una sorta di simbolo nella lotta alle organizzazioni criminali e quindi questo fa sì che le organizzazioni criminali mi ritengano responsabile del contrasto che lo Stato fa nei loro confronti. Dove si possono trovare le tracce della criminalità organizzata? Ma quanto è forte in Italia? Ma la criminalità organizzata oggi è forte in verità in tutto il mondo. Quella italiana è una delle più forti, ma i cartelli per esempio messicani, russi, bielorussi, africani sono senza alcun dubbio l'avanguardia dell'economia mondiale. Però nelle loro terre? Non soltanto, perché per esempio, per fare un esempio come dire, vicino ai lettori scandinavi, la Finlandia è piena di presenze russe, ma i nigeriani arrivano anche in Finlandia, anche in Svezia, in Danimarca. Gli italiani con la Scandinavia hanno un rapporto un po' più complesso, cioè per quello che si sa trattano grosse partite di coca e poi subappaltano ai serbi, agli slavi, ma a parte questo un segno tangibile della presenza della criminalità organizzata è a poca distanza da dove siamo. A poca distanza da dove siamo, nella via più importante di Roma, quindi via Veneto, c'è un locale che si chiama Café de Paris. Questo per dire, stiamo parlando della strada, una delle strade più famose per via della Dolce Vita, e era il caffè dove non solo passavano le serate gli attori, è diventato celebre per la Dolce Vita, ma anche Valentino, no? Il grande stilista, da ragazzo passava molto tempo lì. Ebbene, quei locali sono finiti nelle mani dell''ndrangheta, cioè della mafia calabrese. A Piazza di Spagna c'è una famosa discoteca che è passata nelle mani della camorra e stiamo facendo soltanto gli esempi intorno a dove siamo ora. Questo per dire che la presenza criminale in Italia è ramificata in alcuni settori persino totalitaria. Faccio un esempio, il settore dei subappalti nel cemento, cioè il movimento terre, le gru, tutto loro. Cioè loro sono potentissimi, hanno ottimi prezzi, fanno i lavori veloci e questo rende l'organizzazione una macchina commerciale ancor prima che una macchina criminale. Nessun boss italiano si considera un criminale inteso come un gangster. Quella roba lì non ci riguarda, non riguarda le organizzazioni italiane. I boss italiani sono imprenditori che poi fanno crimine. Cioè la criminalità è un segmento della propria attività di imprenditore e non al contrario. Non è un criminale che poi fa un po' di affari, è un uomo di affari che poi fa crimine. Senti Roberto, ma ci spieghi una cosa, perché
Noi ovviamente quando si parla della vostra politica si parla di una persona sola che è il vostro premier. E tante volte comunque ci sono anche delle accusazioni, forse non direttamente di lui con delle associazioni di tipo mafie, però i suoi stretti collaboratori come Marcello Dell'Utri. E mi rendo conto che sembra tutto complicato, in verità è più semplice di quello che sembra. Cioè, la mafia non la dobbiamo pensare come un gruppo di persone che fa le rapine e poi si compra il bar, fa la prostituzione, vanno in giro con le Ferrari. Sono impresa, grande impresa. Sono betoniere, ciclo dei rifiuti, costruzioni, banche, catene commerciali, vestiti, tecnologia, cliniche, sanità, scuole, scuole private, acciaierie, investimenti nelle multinazionali del gas, tutto questo. Tutti i riferimenti che ho fatto sono riferimenti a branche dell'economia che sono state infiltrate e le cui indagini hanno dimostrato questo. Allora, quando capisci questa cosa, è ovvio che così come i grandi gruppi imprenditoriali producono dei politici, allo stesso modo le organizzazioni criminali producono dei politici. Perché il paese, nonostante le richieste di arresto, si mantiene questi politici lì? Perché la delegittimazione della magistratura in questi anni ha portato metà del paese a non credere più alle istituzioni della magistratura. Cioè, nel momento in cui Berlusconi, il governo, ha sempre attaccato l'istituzione della magistratura, quando la magistratura decide di aprire un'inchiesta e rinvia a giudizio un politico, metà del paese pensa che sia un attacco politico, non un attacco giudiziario. Che quel politico non è vero che è mafioso, ma che la magistratura ha inventato l'accusa per attaccarlo sul piano politico. A questo punto le mafie se ne sono rese conto di questo vantaggio, cioè che ogni accusa ai loro politici passa non per essere un'accusa giudiziaria, ma per essere un'accusa politica. Per loro è un vantaggio. Per loro è un vantaggio. Io mi sono, imposto di non pensare di doverci convivere, cioè di pensare di poter combattere contro tutto questo, poter raccontare tutto questo. Però mi rendo conto che spesso è una battaglia fragile, isolata, perché... Ma come si fa questa? Scrivendo i libri? Non soltanto. Questo è servito, in parte, ma serve che l'economia cambi. Anche la politica non può in realtà fare molto se non cambia l'economia. Gli sportelli offshore, per esempio, i conti, il segreto bancario, molta carta moneta, sono tutti elementi che vanno a favore delle organizzazioni criminali. Il Banco di Inghilterra e il Banco di Spagna vogliono praticamente eliminare la possibilità di trattare con la banconota da 500 euro, perché viene considerata la banconota da 500 euro una banconota usata solo dai narcotrafficanti. La carta moneta è un vantaggio per i trafficanti perché non lascia traccia. Invece comprare, il giorno in cui si arriverà a comprare anche un pacchetto di chewing gum con la carta di credito, sarà molto difficile per le organizzazioni criminali non lasciare tracce. Senti, ora siamo a Roma, non ti chiedo dove vivi perché non me lo dirai, però noi abbiamo fatto un lungo viaggio, siamo partiti da Val d'Aosta, abbiamo fatto 600-700 km per raggiungere Roma e il nostro percorso finisce qui, però poi qui in realtà inizia un'altra Italia, l'Italia del Sud da qualche modo, e tu la conosci più che bene, l'Italia del Sud. Cosa troverei se scendessi altri 600-700 km e andrei verso l'Italia del Sud? Che tipo di Italia mi aspetterebbe? Ma mi sento di rispondere in questo modo. Credo l'Italia più bella perché è un'Italia mediterranea meravigliosa, luminosa, colma di una ricchezza impareggiabile, che è quella che fu appunto dalla Magna Grecia alle strade latine. E il grande dolore per chi si occupa appunto di criminalità organizzata e chi racconta il Sud è vedere una potenzialità infinita essere sprecata. Le meraviglie di Pompei e Ercolano, perché stiamo parlando del territorio di Pompei e Ercolano, cioè i siti archeologici più importanti di tutta la terra,
hanno intorno degrado, corruzione, droga, potere militare, criminale. Le coste che vengono rose per prendere pietre dalle montagne, la sabbia che viene tolta dal letto dei fiumi per fare il cemento, scarichi abusivi a mare, avvelenamento delle campagne, mele, limoni, pesche, che erano la risorsa del sud, spesso sono state avvelenate perché hanno messo sottoterra rifiuti tossici. E tutto questo io lo sento molto sulla mia pelle, cioè vedo questo come un'enorme tragedia, un enorme dramma fatto a una delle terre più belle del pianeta. È un'offesa personale. Sì. E vivi sotto scorta, non so cosa è successo alla tua famiglia, ai tuoi parenti, ai tuoi cugini, tue cugine, sorelle, fratelli. Cioè, te hai buttato la tua vita così, scrivendo un libro e devi nasconderti. Cioè, cacchio, ma più personale di così, ma come ti senti per il tuo futuro? Cioè, vivrai altri 50 anni sotto scorta, ti sposerai, farai figli, cosa farai? Non so, la mia vita privata sono costretto a nasconderla totalmente per cercare di non esporla, per cercare di non farli finire sotto protezione. La mia famiglia si è smembrata, è andata a vivere nel nord Italia. E vive assolutamente in altro modo da come viveva prima che io scrivessi questo libro. Però una cosa è certa, non credo che questo paese mi permetterà a lungo di occuparmi ancora di queste cose. E continui a scrivere, scrivi tuttora? Senza dubbio, senza dubbio. Bene. Ma io ti auguro, guarda, ti dico, sei venuto in Finlandia un paio d'anni fa, sì. Avevi solo 2 uomini di scorta, sì. Quindi 3 meno di quello che hai, sì, oggi. Vieni lì, c'è spazio per tutti. Ci torno volentieri. Quelli buoni. Grazie, sì, Roberto. Grazie a te. Grazie. Roberton tarina sai minut hyvin surulliseksi. Mutta onneksi kukaan ei voi olla surullinen Roomassa kovin kauaa. Minulla oli seuraavaksi aamuksi sovittuna toinen tapaaminen erään tutun suomalaisen kanssa. Rooma on inspiroinut taiteilijoita jo vuosisatojen ajan. Ja meidän seuraava kulttuurivaeltajamme on löytänyt tästä kaupungista paitsi äänensä myös upean ja persoonallisen opettajan. Täällähän koko talo raikaa laulun voimasta. Nyt varmaan arvaatte, kenestä puhun. Vi disturba, mä löysin oikein osoitteeseen. Moi! Kiva nähdä taas. Ja tässä on sun kuuluisa laulu. Molto piacere, molto lieta. Molto lieta. Ecco signora, grazie mille per averci lasciato entrare nella sua bellissima casa nel momento critico, perché voi stavate facendo degli esercizi. Ma non c'è stato nessun disturbo, in quanto ho avuto il piacere di conoscere persone splendide come loro. Grazie. Ma che tipo di esercizi, signora, stavate facendo? Sono vocalizzi che servono per l'impostazione della voce. Certo, sono un po' noiosi ad ascoltare il tenore che fa, ma lui ha una così grande voce e bisogna stare attenti per l'impostazione, perché è una cosa molto delicata e molto, molto difficile. Da quando vi conoscete? Quanti anni sono? Mi sa che sono quasi 10 anni. Sì, però che viene a studiare sono solo pochi mesi. Un mese all'anno. Perché tu vieni qui da 10 anni? Sì, no, forse 10 no. Sì, e cosa fate durante quel mese? Ecco, noi studiamo l'impostazione della voce. Ecco, io mi auguro che per la prossima volta si possa iniziare veramente lo spartito, cioè un'opera. Ecco, ma lui già qualcosa la sa, ecco, parte del ballo in maschera, lui conosce questo spartito. Quando la voce è matura e al suo posto non è difficile poi imparare tutto il resto. Ecco.
Tomi, mistä sä oot löytänyt näin upean La cosa importante è avere la voce impostata bene. Sì. E lui ce l'ha? E che adesso sta studiando per questo, ma c'ha una gran voce questo ragazzo. Se lui potrà studiare veramente come io dico, sarà il tenore della Finlandia. Perché è una voce rarissima la sua, è una voce che ha lo smalto, l'argento, non queste voci cupe, ingolate, vede, è una voce smagliante. Ora devo chiedere da Tomi cosa ne pensa. Niin, siis hän kehuu ihan hirveästi tietysti sun ääntä ja myöskin kehitystä. Näiden 8 vuoden aikana niin hän on ollut sun tärkein opettajako, niinkö? Vai miten se teidän yhteistyö sai alkunsa ja mitä sä oot oppinut? Kyllä mä sanoisin, että aloin laulaa sitten vasta oikein kunnolla, kun hänen kautta löysin oman äänen, niin kuin millainen se voisi olla. Ja sitten se avasi ihan uusia portteja ja teitä. Eli mitä te teette, kerro vielä suomeksi, että te teette näitä ääniharjoituksia. Te ette varsinaisesti, sä et laula täällä mitään omia laulujasi, vaan te nimenomaan harjoittelette sitä äänen käyttöä. Kyllä se on niin kuin sitä jumppaa ja fysiikkaa ja oman äänen opiskelua. Aina kun kuukausi on vaan vuodessa aikaa, niin koitan niin kuin käyttää sen niin kuin mahdollisimman hyvin hyödyksi ja tehdä näitä harjoituksia mieluummin kuin laulella jotain lauluja. Mistä sä hänet löysit? Miten teidän ystävyys ja yhteistyö alkoi? Hänen luonaan on paljon käynyt suomalaisia ja kuulin Savonlinnan oopperajuhlilla Ville Lignelliltä. Ville Lignell, hänen yksi oppilas, kertoi mulle, että on tämmöinen hyvä opettaja täällä Roomassa. Ja mä tulin sitten tänne katsomaan, että mitenkä se menisi, toimisiko meillä yhteistyö. Ja sitten sä oot saanut kaupan päälle vielä italian kielen. No sitten totta kai sieltä täällä aina vähän tulee muisteltua. Onko hän kovin vaativa opettaja? Kyllä hän on niin, että kyllä tuossa kovasti aina keskustelua käydään ja eihän sitä muuten saada aikaan mitään. Että tosi tarkka pitää olla. Mitä hänessä on sellaista, minkä sä oot huomannut jollain tavalla erilaiseksi kuin ehkä muista opettajista? Sulla on varmasti ollut paljon lauluopettajia, mutta miten hänen tekniikkansa tai hänen tapansa, mikä siinä puree? Hän tekee asiat hirveän paljon selkeämmin kuin monet muut opettajat. Mulla on Suomessakin ollut oikein hyviä opettajia kyllä, mutta tämä hänen 60 vuoden rautainen kokemus tästä opettamisesta, itse asiassa enemmänkin kuin 60 vuotta, niin antaa sellaista luottoa ja varmuutta, että hänen sanaan voi täysin luottaa. Ja hän on kuin yksi tämmöinen oma äiti mulle, että hän kohtelee oppilaitansa ja on niin kuin erittäin empaattinen myös. Niin tässä vaiheessa täytyy kertoa teille, että rouva on 90-vuotias, vaikka hän ei kyllä näytä, ei pätkääkään 90-vuotiaalta. Ho detto complimenti per la sua età. Ho detto ad ascoltatori che lei ha una certa età, ma non... No, la dica pure, perché io sono orgogliosa dei miei 90, perché saranno 100 e chi lo sa. Ma lei mi ha detto prima che non si sente assolutamente... No. Io ho una forza fisica come avessi 30 anni. Ma da dove deriva? Non lo so. E poi l'altro dono grande di Dio è un cervello. Perché io sono stata una bambina prodigio. A 7 anni, 8 anni facevo già concerti. A 11 anni io suonavo Liszt, le rapsodie di Liszt. Io ho i miei programmini, da 11 anni, poi anche verso i 18 anni ho fatto anche la regia, ho preparato delle operette e ho fatto sempre tutto io, la prosa, la coreografia delle danze, il vestiario, la luce, tutto, ho fatto il regista, lo scenografo, il coreografo. Il maestro del coro e la direzione d'orchestra. Ho diretto anche l'orchestra e quindi io ho avuto un'esperienza proprio profonda musicale. Sono nata sul pianoforte, ecco. Si sente, si vede, si capisce che comunque è la musica che le dà energia. Sarà
o sono le energie che mi fanno fare la musica. Senta, ma per ora lei è qui a casa, cioè gli studenti, gli allievi vengono qui a casa? Ma sempre così ho fatto. Ah, sempre così? O sono stata pregata di insegnare al conservatorio, non mi è piaciuto, no, se ho fatto sempre in casa mia, ho fatto lezioni privatamente. Senta signora, come vede il futuro di nostro Tommy? Se continuerà a studiare così come fa adesso, in questi giorni, il suo futuro sarà splendido, perché ha una voce eccezionale, solo a pochi uomini è dato di avere a questo mondo. Forse nemmeno lui stesso lo sa, ma io lo so. Ei hullumpaa. Niin. Complimenti signora, grazie mille per voi due. Grazie. Tavattuani Tomin laulunopettajan en todellakaan ihmettele, miksi useampikin suomalainen on hakeutunut hänen oppiinsa tänne Roomaan asti. Mutta minun oli aika jatkaa matkaa. Tähän asti Roomassa tapaamani ihmiset ovat olleet vahvasti kiinni Italian nykyhetkessä, mutta nyt halusin sujahtaa taas hetkeksi siihen maailmaan, jonka pyhiinvaeltajat kohtasivat. Luostarit ovat tarjonneet aina suojaa ja ruokaa pyhiinvaeltajille ja perinne elää edelleen. Tästä Rooman keskustassa sijaitsevasta birgittalaisluostarista löysin myös erään suomalaisen, luostarissa nunnana olevan sisar Marja-Liisan. Nykypäivän pyhiinvaeltajat, eli periaatteessa kuka tahansa, joka turistinakin tulee Roomaan, niin voi yöpyä luostarissa, eli teillä. Teillä on tällaista majoitustoimintaa. Meillä on vanha vieraskotiperinne, joka on ollut ihan tuolta keskiajalta saakka kuulunut osana birgittalaisuuteen. Että ihan pyhä Birgitta itse, kun saapui tänne Roomaan pyhiinvaeltajana, ja kun hän muutti sitten asumaan tähän Papazurrien omistamaan palatsiin 1300-luvulla, niin hän otti myös, voi sanoa, huomaansa pyhiinvaeltajat, että talo on siitä lähtien tarjonnut suojan pyhiinvaeltajille, erityisesti jotka tulee Pohjoismaista. Ja ruotsalaisilla on ollut aina semmoinen tietynlainen etuoikeus tulla tähän taloon. No, kauan aikaa sinä olet ollut Roomassa? No mä oon itse kaikki vuodet ollut, laskeskelin, niin 11 vuotta tulee. Italiassa? Italiassa niin yhteensä, että välissä olin 4 vuotta kyllä poissa täältä Suomessa, Helsingissä, ja siellä työskentelin muun muassa meidän katolisen kirkon tiedotuskeskuksessa. No mikä sinut on tuonut tänne Roomaan? Millä perusteella menee? Lähetetäänkö sisar aina jonnekin vai saako itse valita? Mä oon itse mennyt sisään meidän Turun luostariin, heidän Kokelaana 93. Ja sitten mulla on vielä sen verran kesken sairaanhoitajakoulutus, niin mä jäin vielä odottamaan, että mä saisin paperit, ja kun sain 94 ne käteen, niin sitten mulla kävi kutsu Roomaan, sillä meillä on novisiaatti täällä. Eli täällä me saadaan niin sanottu koulutus tulla sisareksi, niin sanottu nunnakoulutus voi sanoa. Miten teidän päivä etenee? Mitä päiväohjelmaan kuuluu? Meillä päivä alkaa sillä ensimmäisellä rukoushetkellä noin kello 6 kirkossa, eli me ylös nousaan jo 5.40 soi luostarin kello. Ja siinä kuuluu niin sanottu laudes ja pieni mietiskelyhetki, ja 7:30 maissa meillä on pyhämessu päivittäin. Ja sen jälkeen kokoonnutaan aamiaiselle. Jos on juhlapäivä, niin meillä on niin sanottu rekreaatio, eli keskustellaan ja puhutaan, mutta sitten yleensä arkipäivänä se aamiainen tapahtuu hiljaisuudessa. Ja näin arkiaikana meillä on, niin kuin maanantaina, on pieni musiikkitunti, koska me lauletaan kaikki meidän rukoushetket, ne salmit, gregoriaanista musiikkia, niin sitä täytyy vähän harjoitella. Ja noin 8:15 mennään jokainen oman työpisteensä. Eli mä oon ollut nyt siitä lähtien, kun mä palasin takaisin Roomaan, niin mä oon ollut tuossa, mun luostaripalvelustehtävä on ollut tuossa meidän vastaanotossa, ottaa vieraita vastaan, vastata puhelimeen, avata ovea, sekä sitten myös huolehtia äidin vieraista, jos hänelle tulee vieraita, niin keittää kahvia. Ja samalla myös sitten
pyhiinvaeltajia, jotka haluaa nähdä Birgittan huoneet, meidän kirkon, niin olen aina esitellyt niitä. No milloin sisar Maria-Liisa pääsee omaan rauhaan ja osaa omaa aikaa? No meillä on nyt juuri tämä iltapäiväaika, noin tuosta 2:30 lähtien on semmoinen siestan aika. Ja silloin me vetäydytään sinne omaan huoneeseen tai joku menee rukoilemaan kirkkoon, hiljentymään. Mut kiitos, että sä annoit tästä vapaa-ajasta nyt osan meillekin ja me saatiin tutustua tähän vähän erilaiseen roomalaiseen elämään, jota sinä elät. Pyhän Birgitan luostarista oli hyvä suunnata kohti Vatikaania. Aivan perinteinen pyhiinvaeltaja kiertäisi ennen Pietarin kirkkoon menoa rukoilemassa 7 eri kirkossa, jotka ovat eri puolilla Roomaa. Mutta minä tein, kuten suurin osa nykyisistä Roomaan tulijoista, ja suuntasin suoraan kohti Pietarin kirkon aukiota. Pitkän reissun jälkeen olin lopulta saapunut perille Vatikaaniin. Nyt ollaan Pietarin kirkon aukiolla Vatikaanissa ja tuossa takana on Paavin pitämä messu käynnissä parhaillaan. Tämä aukio on rakennettu 1600-luvulla. Tältä siis ei näyttänyt vielä keskiajalla, kun pyhiinvaeltajat pitkin Via Francigena lopulta saapuivat Roomaan. Miltä täällä näytti ja miltä pyhiinvaeltajasta tuntui? Siitä meille kertoo nyt kristinuskon asiantuntija, tunnettu italialainen professori De Mattei. Senta professore, com'era arrivare dopo centinaia e centinaia di chilometri di pellegrinaggio finalmente a Roma, che rappresentava l'obiettivo ovviamente l'obiettivo finale per tanti? Roma, centro della cristianità, era una delle grandi mete del pellegrinaggio in Europa assieme a Santiago di Compostela e anche a Gerusalemme. Si trattava di un lungo cammino che poi aveva il suo obiettivo finale nella città sacra, che i pellegrini cantavano con un canto in latino i cui primi versi dicevano "O Roma nobilis, o Roma felix", Roma che hai avuto il privilegio di ospitare le reliquie degli apostoli. Com'era diversa? Cosa vedevano i pellegrini? Era diversa perché dobbiamo tenere presente che se la Basilica di San Pietro è stata costruita tra il 500 e il 600, è stato solo nel XX secolo, negli anni 30 del Novecento, che è stata costruita questa grande via, la via della Conciliazione, che oggi porta diciamo, direttamente sulla piazza di San Pietro. Fino al 1800 diciamo, tutta la zona intorno alla Basilica era una zona in cui non si aprivano grandi strade, era il cosiddetto quartiere di Borgo, questo è rimasto ancora diciamo, il nome, in cui non vi era una grande strada e quindi il pellegrino che arrivava si trovava improvvisamente di fronte a sé la basilica perché diciamo, nella mentalità medievale la basilica doveva essere anche una sorpresa, una improvvisa meraviglia di fronte agli occhi del pellegrino, non doveva avere diciamo, la preparazione che oggi gli dà Via della Conciliazione. Invece l'Italia moderna si trova di avere questo Stato indipendente dentro il suo capitale, un potere universale. E questo cosa significa per l'Italia? Ma diciamo, l'Italia è abituata diciamo, a questa convivenza, nel senso che bisogna tenere presente che il fine ultimo della Chiesa, la sua missione non è di natura politica. Qual è il rapporto giorno d'oggi tra la Chiesa e il governo? In questo momento il rapporto tra la Chiesa e il governo italiano è buono. La ringrazio moltissimo professore. Grazie. Lasciamo la piazza ai pellegrini che stanno arrivando perché c'è il Papa. Sta parlando il Papa. Ecco, grazie mille. Grazie a lei. Matka oli ollut minulle paitsi vaihtelevia maisemia, hyvää ruokaa, historiaa ja mielenkiintoisia paikkoja, myös matka itseeni. Olin kieltämättä hieman kyllästynyt koko Italiaan siinä vaiheessa, kun lähdimme Alpeilta liikkeelle.
Jo jonkin aikaa minua oli ottanut päähän italialaisten tapa tehdä arkisista asioista vaikeita. Loputon juoroilu ja liiallinen uteliaisuus. Mutta kuukauden mittainen taivallus ja etenkin tapaamani ihmiset olivat saaneet minut rakastumaan Italiaan uudelleen. Legata sta vecchia fontana, per cui se ci butti un soldino, costringere destino. Kulttuurivaelluksemme Via Franciginalla on nyt lopussa. Ja tuntuu uskomattomalta ajatella, että vielä pari viikkoa sitten talsittiin Alpeilla lumikengissä. Kuten aina matkoilla, tälläkin kertaa olen oppinut paljon uutta ja toivottavasti tekin. Non mi resta che salutarvi e ringraziarvi per avermi accompagnato. Arrivederci. Arrivederci Roma. Goodbye, au revoir. Si ritrova a pranzo a Square e Cerelli, fettuccine e vino dei castelli, come ai tempi belli che Pinelli, immortalò